No se on moro. Miten meillä menee? Nyt lähdetään Seinäjoelle. Mikäs meitä Seinäjoella odotteloo? Mäpä selvennän teille pia. Pienen alkuhärdellin jälkeen. Voi jee, että Pauli tuloo hiki. Täällä on tosiaan 30 lämmintä ja eilen tultiin kolarista. Joskus siinä 8-9 aikaan illalla, siitä aamulla kuurelta ajelemaan vasikkoja, perusarkipäivä. Kello on nyt 7:30, nyt lähdetään Seinäjoelle. Mitäs tällaiset Legends-autot on? Elikkä Legends-autot muistuttaa tällaisia 1930-1940 vuoden jenkkiautoja. Pääasiassa nämä on varustettu 1300 Yamahan ilmajäähdytteisellä moottoripyörän moottorilla, mutta nykypäivänä sä saat myös tällaisen 900-kuutioisella ja vesijäähdytteisellä ja ruiskulla varustetulla moottorilla. Mutta pääasiassa nämä on näitä 1300 ja ilmajäähdyllä, niin kuin tää mun auto on. Tehoa tällaisessa autossa on noin 140 heppaa, kaikki on samat tehot, eli hyvin paljon ratkaisua se, että kuinka sä säädät sen sun auton alustan, ja sitten se, että kuinka hyvin sä osaat ajaa. No Juha, miten meillä menee? Ai meillä? Niin. No meillä on vähän askarista. Eikä niin vähän. Onko meillä ollut niinku yhtään sellaisia hektisiä nämä viime viikot? On ollut. Vehkeitten kanssa. On ollut vähän. Tässä on jonkun Paulin autoa haettu yötä myöden tuolta Helsingistä kaikkien käänteiden jälkeen. Mutta ei se niin kauheasti Lapua jo edes niin kuin vettä kerinnyt virrata ennen kuin tällainen oli Seinäjoella. Siitä kun sä tällä kävit ajamaan, niin menikö viikko? Taisi mennä. Se on täällä Pohjanmaalla vähän hätäisempää. Se on vähän hätäisempää hommaa täällä. Täällä vähän sitten kyllä tapahtuukin se homma. Niin, kyllä. Kyllä kun Kaitso saadaan irrottamaan teipit tästä. Jep. Se ei ole Kaitsolle mikään homma. Koko viikko aika. Niin on. Mun pitäisi jo tilata uusia tarjoja tähän, mutta tilaa uudet tarjot. Anna nyt se pukille ja katsotaan mitä siellä on syöt. Nähdään kuule. Mikä meillä on homman nimi? Mä sulta äsken tos kysyin, että onko paria vaan, että mä nypin niitä tarjoja enkä koske mihinkään. Että ei ymmärrä tästä vehkeestä yhtään mitään. Niin eiköhän me soralla pärjää. Eiköhän me soralla pärjää. Oletetaan, jos ei tuota kakkossijasta ajeta, niin ajetaan voitosta. Se. Juuri saavun vasikka-ajosta, nyt on perjantai-ilta, kello on 5:30. Pitäisi kovaa kyytiä lähteä Seinäjoelle, mutta niin mä ajattelin nyt tehdä teille tällaisen pienen päivityksen tästä äkkiä. Ollut aika kova viimeiset 2 viikkoa. Kolarin kilpailut oli tässä välissä, siitä myöhemmin videota kanssa, tai ehkä on tullut jo tätä ennen. Anyways, Kolarissa oltiin viime viikonloppuna juhannuksena, ja sitten samalla hoidellut tätä Legends-asiaa. Päivää ennen juhannusta, ennen kuin lähdettiin Kolariin, niin mulle saapui Latviasta Legends-auto. Ja tää pitäisi olla ihan sellainen soiva kampe, millä nyt pääsee osallistumaan näihin kilpailuihin. On pärjättykin Suomessa tällä autolla ja tosiaan se saapui Tallinnahan ja Reima Turusta kävi sen sieltä nappaamassa ja Nisulan Juha toi sen sitten Helsingistä tänne Pohjanmaalle ja nyt se on tuolla Nisulan Juhan tallis. Älyttömän iso kiitos kaikille uusille kumppanille, jotka on lähtenyt remmihin tähän hommahan. Kumppania esitellään tulevissa videoissa sitten lisää Legends-juttujen parissa ja samalla tietenkin näissä muissa sisällöissä. Ja muistakaa, jos teillä on joku sellainen iso haaste on tulossa eteen, että ei muuta kuin tartutta lujaa kiinni siihen ja uskotta itse siihen hommahan, niin ne asiat yleensä aina niinku ruukaa järjestyä. Niin, asiat aina ruukaa järjestyä, kun oikein tekee vaan kovaa niiden juttujen eteen työtä ja saa oikeat ihmiset siihen ympärille, niin on todella hyvä fiilis tällä hetkellä. On kyllä tosi kova väsy, koska vasikka on ajeltunut joka päivä ja siinä sivussa sitten hoidettu tämä Legends-homma. Ei mitään, nyt lähdetään Seinäjoelle katsomaan, mikä Juhalla on meininki ja
pitäisi laittaa siihen tarrat ja systeemiä. Tuolla näkyykin yksi meidän uusista yhteistyökumppaniista, joka on Mad Croc Energy Drink. Ei kyllä, mulla on hyvä fiilis. Eikö sellainen jonkunlainen virstanpylvä se ole saavutettu, kun ollaan saatu tuota niin energiajuomafirma lähtemään meidän remmihin joukkoon. En tiedä, saanko sellaisen niin kuin Suomen huonoimmiten pärjännyt autourheilija, jolla on energiajuomasponsori. Saankohan sellaisen titteli? En tiedä. Ei kai se oikein se juttu enää nykypäivän yhteistyökuvios, mutta tuota niin. Ei mitään, lähdetään Seinäjoelle ja katsomaan, että mitä tapahtuu. On tää ollut aika hullu myllyä kyllä. Ja huomenta. Ei mitään, eihän tuolla eilen oikein tullut mitään kuvattua, kun Juhan kanssa kiiruhulla laitettiin auto ja laitettiin pyyhkiät ja tuota niin lasin pesuri ja roiskeläpät ja vaihdettiin öljyt ja tällaista perushuoltoa. Laitoin kaasari kiinni, niitä tosiaan käytettiin pikkuisen tuolla niin sepällä ja ei mitään, nyt mennään pikkuisen laittamaan vielä eteen verkkoja kiinni ja tuota niin tarrat autohon ja ei mitään. Sitten mennään Routakallion radalle ja mennään ihan tosiaan autolla nyt sitten ensimmäiset testit. Siinä on tunnin testiaika ja tuota 12 alkaa testit ja 2 alkaa sitten kisat. Ei ajokaaviosta ole oikeastaan niin kuin minkäänlaista kärryä, miten se niin kuin menee se homma. Eri lailla ainakin kuin jokkiksessa. Mä Juhalta vähän koitin kysyä ja joo, en sano mitään selvää vielä, että miten niin kuin ajetaan, mutta eikö se siitä sitten selviä. Yöllä joskus siinä 3 maissa mä tulin kotiin ja kello on nyt 8. Että ihan hyvä tunne, ei ihan paha. Ei mitään, nyt lähdetään ottaa muutama lava Mad Crockia kyyttiin. Mad Crock on yksi uusi kumppaniista. Ei mitään, mennään katsoa miltä homma vaikuttaa. Ei mitään, vehkeet rupeaa olemaan kärryillä ja seuraavaksi lähdetään kilpailupaikalle. Tosiaan viime yönä laitettiin vähän tuulilasin pyyhintä ja pissapoikaa ja kaikkia muuta erinäistä vuoroalua, ettei enää soida ihan joka paikkahan. Ja vähän rengashommia ja vähän sitten tuossa pihassa koitin ja kyllä se vetää hienosti ja tuntuu, että kaikki toimii. Ja toivottavasti nyt päästään ajamaan sellainen ns. Puhdas kisa. Kyllähän se on aina, kun ensimmäistä kertaa lähtee tällaista hommaa koittamaan, niin siinä on varmasti omat haasteensa, mutta mennään nyt ainakin pitämään hauskaa ja katsomaan, miltä homma luonaa. Kyllä se hyvin menee. Ei mitään, reenit on ajettu ja pikkuisen auton säätöä, pikkuisen rengaspainetta vaihdettiin ja tällaista. Ei mitään, hyvältähän se tuntuu. Hienoa mennä koittamaan, että miltä laatu maittaa.
F1-sivulta. Siellä hän kertoo, miksi hän on tänään täällä ajamassa. Se on aika mielenkiintoinen tarina. Kaikki valmis. Laakso Lehtolan illalla. Ja tasainen, erittäin tasainen. Lehtola vetää välistä. Laakso taittaa siitä, taitaa röyhkiä siihen eteen. Nyt hakee Nikola sieltä sisältä reikää. Ja kolme menee rikkaan, niin sieltä Nikola Nikola. Laakso pitää kuitenkin kakkospaikka, mutta pitääkö vielä Nikola? Hakee vähän eri linjaa koko ajan ja Lehtola. Sitten näyttää vähän niin kuin ne oppii isälleen, että tässä mennään edessä. Ei mitään, kolme lähtöä on nyt ajettu. Auto kyllä rokkaa hienosti. Eihän tässä ole sillä lailla mitään muuta kuin pitää ja päästää. Inkaariahan nyt ei kerittu laittaa kiinni, koska tuli niin perhanan kiirus tuon auton kanssa, mutta Emma hoitaa penkalta sitten tuota niin, niin kuvaushommat. On tää hienoa hommaa. Katsotaan, että kuka tästä vie pisimmän korren, erittäin tasainen lähtö. Pystyykö Lehtola sieltä sisäradalta? Kyllä, pistää saman tien sitä pikkusen. Heilauttaa kankkuja sinne Okkosen auton sisäkulmaan ja ottaa sitä ykköspaikan Okkonen kakkoseksi. Mauli Laakso kolmanneksi ja Lehtola. Taittaa tuon parhaan linjan tuosta, ottaa niin sanotun apeksi siitä. Nyt on Laaksolla siellä yritys päällä. Ei onnistu kuitenkaan Pauli Laakso sieltä nousemaan. Toimikko Okkosen, Okkonen pitää kiinni kakkospaikasta, mutta niin tuo Lehtolan ajos on kyllä vaivattomana. Siisin näköistä. Nyt jätti Laakso sinne reikään ja Kitinoja oli saman tien sulkemassa nenänsä väliin, mutta sitten pystyi Laakso tuon tilanteen hoitamaan. Okkonen kakkosena, Laakso kolmantena. Kitinoja jää nyt aavistuksen tuosta kaksikosta ja samassa myös Lehtola pystyy repimään vähän eroa. Eli siellä on jälleen tämä Okkonen. Laakso siellä kolmospaikalla heittää rajuusladiin nyt autoa ja koittaa siinä pikkusen jekuttaa Okkosta. Pystyykö siinä? Siinä tähän Okkosella aavistuksen linja leveni ja siellä oli Laakso jo hyökkäämässä sinne väliin, mutta ei pystynyt. Virhettä tuossa. Tuossa vaan pitää koko ajan tuon saman linjan, tuollaista hallittua, siistiä menoa. Ja näin on ruutuli porattamassa. Siellä nyt Laaksolta yksi yritys, siellä yksi hyökkäys siihen. Riittääkö se hyökkäänä riittää? Okkonen finaaliin, Pauli Laakso ja Marko. Ei mitään, Paulin ajot on nyt ajettu semifinaalissa. Mä olin kolmas ja kaksi jatkoa siitä. Aivan todella hienoa taistelua oli taas tuota niin tämän Kajaanin miehen kanssa. Ja tuota niin. Vitsi, mulla jäi hyvä mieli tästä hommasta. Tämä on kyllä niin hienoa hommaa ja tämä porukka tässä ympärillä niin. Helppoa lähteä koittamaan tällaista hommaa. No Okkonen! Sä tiputit mun siinä. Pakko oli! Piti päästä finaaliin! Kyllä! Hienoa vääntöä oli! Ihan mahtavaa hommaa on. Kyllä! On! Tää on kyllä tosi hienoa! Ja sujuvasti mennyt kisapäivä niinku. Kyllä, tosi puhasta ajua kaikilta. On, joo, niin on. Ei muuta kuin kaasu pohjaa. Kyllä, nyt ei nostella. Niin on. Hei, onko kukas vielä? Voi jäädä niin paljon.
Luka sieltä sodan keskeltä. Joo, Luka vanha vetomies. Jep. Nyt tulee tätä soraa siihen tahtiin, mutta se kuvaa päivää hyvin. Et tota, no, erissäni vauhti oli hyvä, että 2x1 ja 2x2. Ja sua vastaan mä en päässyt tänään ajaa. Ei, tänään ei päästy skapaamaan. Valitettavasti. Ehkä Kauhajoella, sä ajat kumit koko sarjan kanssa. Joo, niin olisi tarkoitus. Ja hyvä. No, semifinaalin kakkosesta ja siitä kärkeen ja finaalin lähtöpaikka toisesta. Ja joo. Ihan ei riittänyt, että pieni ajovirhe ja siitä tuli kaveri takakulmaa ja jouduin vähän kyntää nurmikkoa siinä ja silleen, mutta ei ihan napa kymppipäivä, mutta ei, vauhti oli hyvä. Mulla ainakin ei muuten tosi hyvä mieli tästä hommasta, että todellakin. Ja hienosti niinku vedetty tämän, voi saa, tämä niinku tapahtuma läpitte, että jep. Että tosi hienosti. Mulla oli siinä semifinaalissa Okkosen kanssa oli kovaa vääntöä kakkossijasta, mutta se veti sitten pitemmän korren siinä. Niin tiukkaa oli kyllä, ei, mutta mukavaa kyllä muuten, kun ei ole näillä vehkeillä sille ennen ajanut. Että eilen niin kuin näki tuon auton vasta ensimmäistä kertaa, niin itse on kyllä ihan tyytyväinen, että meni hienosti. Miten muuten sun kesä? No ei, tässä ajamisen merkeissä se aika paljon menee, että mä ajan tosiaankin tuota Ferrari Challenge-sarjaa ja siinä ulkomailla osakilpailu ja testipäiviäkin siellä tulee vietettyä ja sellaista. On niin kuin ihan ympäritte maailmaa vai onko se täällä Euroopassa? Vai? Euroopassa vaan. Joo, okei. Okay. Mihin nämä on seuraavat rallit niin sanotusti? Ne on Saksassa 22.7. tätä kuuta. Nürburgringillä. Ei joku Hockenheimringillä. Okay. Että menkää seuraa Luka Nurmi Official Instagramista, niin mä pistän sinne Livestream-linkit teille, niin pääsette katselemaan. Ehdottomasti. Mites jokamiesluokka olisi tuossa elokuulla? Miltä niinku kuulostaa? Lähdetkö vetämään? Vähän ehkä tossa sun isän kanssa jotakin oli jo vähän puhetta. Että kyllähän se hieno olisi koittaa. Että viestitellään siitä, että ei paha haaste, että mä oon tällainen, että mä tykkään koittaa aina kaikenlaista. Ja se on kumminkin niin kuin yksi kova vetomies Härmästä sanoo vähän vanhempaa saamuiserää niin sanotusti pärjännyt hyvin rallycrossissa joka miesluokassa, että ihan sama vaikka sä ajat etuvetoisella autolla pihalla ympyrä, että sä opit siitäkin jotakin. Niin kuin, että aina varmaan, niin kuin, vaikka säkin oot paljon ajanut, niin aina varmaan oppii silti uutta. Todellakin. Auton käsittelylle noin sorahommat on musta ihan tosi hyvä, että mä ajoin rallia pari talvea tossa, niin auton käsittelytaitoja kehitti paljon. Joo. Ei ole aina seinässä kuin vähän irtoa. Meillähän on kumminkin vähän sillä lailla samoja juttuja, kun me ajetaan niin kuin sama maalaa sillä autolla. Sä ajat Ferrarilla ja mä ajan Fiatilla. No niin, ja sama tehdaskin. Niin onkin. Melkein. Kyllä. Ei mitään, mennään vetään jokkista joku päivä. Jees. Palataan. Ei mitään, ensimmäinen kosketus Legends-kilpailuihin otettu. Kommentoit tonne alle ihmeestä, mitä sä tykkäsit tästä hommasta. Ja 28. ajetaan Kauhajoella toinen osakilpailu. Tuu sinne katsomaan, mikä on meininki. Ja kuinkas jos haluaisit itse päästä mukaan kilpailuihin? Ota yhteyttä Nisulla Juhaan tai sitten kysy autoa vuokralle Ice Boysilta. Ja ei muuta kuin toivottavasti nähdään seuraavissa kilpailuissa ja muista tilata kanava ja tykätä videosta ja palataan aiheisiin. Se on moro!